Hyvää päivää ja tervetuloa seuraavan videon pariin. Nyt meillä on osia saapunut hirvittävä määrä. Tässä on esimerkiksi yksi osa. Tämä on äänenvaimennin mallia 4 inches eli 4 tuumaa. Eli silloin kun mä puhun täältä näin, niin tähän styliin. Tosi paljon niin ei sillä lailla, että ei paskat, tämä ei saa oikeasti vaikuta varmaan yhtään mitään. Tää on aivan jäätävän kokoinen. Tiedätkö, että jos mä laitan tänne tämmöiseen Scania-malliin äänenvaimentimen, niin tämähän menee maatavasti. Mutta mitä jos tästä tekisi semmosen karttinkimalli? Se tulisi tänne. Silloin se voisi mahtua. Mutta vaikuttaako se virtaukseen huonosti, jos sieltä tulee putki näin, se taittuu tähän? Mä rupesin miettimään, että mun mielestä Bryskonskilla taitaa olla autossa semmonen äänenvaimenne, niin se taitaa olla sivuttaessa. Pitää vähän tutkia sen auton kuvia, että miten sillä on. Mutta jotenkin tämä todennäköisesti pitäisi saada tuonne. Ja voihan se tehdä se sillä lailla, että jos meillä tulee putki normaalisti tänne, niin se kääntyy alas. Jos jossakin tarvii äänenvaimennon laittaa, niin se tulee tähän näin kiinni. Mutta on aika styli kokoinen. Tää vähän koittaa miettiä sitä ja onhan semmonenkin mahdollista, että tää pystyy sitten niinku painaa läjään tästä ja sitten hakkaa sen tuonne. Niin. Minkälainen vanhassa on? 3,5 tuumaa. Ja nyt kun meillä tulee hukkaportin putki vielä tuohon pakoputkeen, niin mä en uskalla laittaa 3,5 tuumasta äänenvaimennetta, koska silloin se menee liian pieneksi. Siinä on 4 tuumainen putki, mutta äänenvaimennin on ollut 3,5 tuumaa. Okei. Katsotaanpa, tänne on meille osia tullut. Täällä on pulveriosista, eli meillä on Ylivieskassa Laaksojen laatupinta, niin siellä saa pulverimaalautettua osia. Niin siellä kävi pulverimaalauksessa nämä osat. Ja tähän on tosiaan nämä hitsattu kaikki nämä kiinnikkeet, niin nyt on asiallisen näköinen sitten, kun on uudestaan maalattu kennoa. Tätä osaa ei ole tietenkään maalattu, koska se huonontaisi tuota. Niin tää on muuten maalattu, niin on asiallisen näköinen nyt ja kaikki näyttää samalta. Ja nämäkin kaikki osat on pulverimaalattu nyt. Niin. Kyllä kelepoo ja niitä ruvetaan laittaa paikalle. Ja sitten mä kävin Kokkolasta Kustkaarilta niin hakemassa osia. Eli tuohon meidän S58 moottoriin, niin siihen pitää tilata alkuperäistä osaa, koska siihen ei tarvitse osia ole saatavilla. Kävin Kokkolasta hakemassa sitten Kustkaarilta siihen vähän varaosia, tai siis niin kannen tiivisteen ja pultteja ja semmosia. Niin nyt pitäisi ruveta sitten kasaileen moottoriakin. Ja näytetään nyt, että mikä tämä oli. Eli jos muistaa se, että minkälainen tämä kansi on ollut, niin täällähän oli silloin niin semmosia teräviä kulumia täällä kannessa. Eli täällä on esimerkiksi näin, kun se on ollut silloin, niin se on niin CNC-koneistettu pinta-alue, niin täällä oli tosi semmosia niin pykäliä osia, tai siis niin teräviä piikkejä. Niin jos sillä on teräviä semmosia kohtia, niin se lähtee niistä hehkuun ja sieltä voi tulla nakutusta. Niin nyt tämä on siloteltu sillä, että tää on hyvä. Eli ST Heikkilä teki siihen taikojansa. Ja samalla pakopuolta on pikkusen sitten tuolta noin, sitä on sitten kaas fiksattu sieltä. Ja tarkistettu muutenkin, että kaikki on ok, mutta kun eihän tätä ollut tosiaan edes niin öljyjä saatu mustaksi tässä moottorissa, eli tämä oli niin uusi moottori, niin ei ole mitään ihmeellistä siinä. Ja kansi on planattu suoraan, niin siinä on kaikki tehty muutokset. Veivit me ollaan tilattu, mutta valitettavasti mä en tiedä mikä siinä on. Meille oli luvattu ne, että ne tulee tammikuun ekalla viikolla tehdä, ja mä helmikuussa kysyin niitä, niin sanoin, että vielä 60 päivää menee, niin me joudutaan kasaan tää moottori nyt vakioveivillä. Eli nyt se on täysin vakiosisuuskaluilla. Ainut mitä on koneeseen tehty muutoksia on tää palotila muokkaus, oikeastaan semmonen isompi. Ja ihan vähän tuota pakopuolta muokattu, mutta sitä on tosi vähän muokattu. Joudutaan kasaan sillain, mutta eiköhän se siitä toivotaan, että se toimii oikein ja vaihdetaan veivit sitten kun ne tulee meille. Eihän sitä tiedä, jos ne yhtäkkiä ilmesty sitten meille tänne, niin saajan tuohon toiseen moottoriin ne veivit paikalle ja sitten keretään vielä vaihtaa ennen kauan lakua, niin toinen moottori paikalle, koska molemmat moottorit me halutaan kuitenkin penkittää. Mutta nyt ruvetaan putsaamaan konetta ja kasaamaan sitä ja pojat kasaa muita juttuja. Sä voit käydä kahtoon tuolla, että mitä ne muut tekee, niin käyppä kysäisemään vähän pojilta. Niin mä rupean putsaa osia. Car Vertical Motorsport koodilla 20 pinnaa alennusta. Voisiko käyttää meidän koodia? Täällä on matukka, eli Mazda itse asiassa. Mulla ei ole ollut ikinä Mazda. Ainakaan en muista, että mulla olisi ollut. Ne on aika harvinaisia sinänsä. Tai en mä tiedä, onko ne harvinaisia, mutta ainakaan mun kaveripiirissä niitä ei ole käytössä. Tää on oikeasti uusi pirssi, ajettu romuksi, korjattu sen jälkeen. Eli mä en tiedä miksi monesti tuntuu nykypäivänä, että ajatellaan, että niitä nimenomaan saksalaisia autoja ynnä muita, Mersu ja Bemaria korjataan, mutta kyllä niitä kolareja ja näitä tapahtuu kaikkiin muihinkin autoihin. Ja siellä voi tulla sitten justiinsa piileviä vikoja, jos on kolaroitu ja huonosti korjattu, ja se vaikuttaa hintaan, jos siellä on kolarihistoria taustalla. Niin kannattaa muistaa tarkistaa aina kun olette ostamassa autoa, tai ette kiinnostaa auton historia, niin tarkistakaa. Meidän videon lisäteessä on linkki, mitä käyttämällä saa sen 20 pinnaa alennusta, tai sitten koodilla Motorsport. Jaa, täällä Villellä on pesuhomma. Mä vähän pesen tätä tankkia sisäisesti ja ulkoisesti. Sitten lyövän vielä lopuksi silikoonit tähän pintaan.
Silikoon. Semmoista spräytä. Niin, silikonispreitä. Joo. Saa kiilon siitä. Kyllä. Eikä tartu likaa niin herkästi muuta kuin pyyhkäisee sitten. Eikö se tartu niin herkästi? Kevyesti pois siitä sen pölyyn. Aika ajoin laittaa sitten uudet silikonit. Täällä on paskaa. Ville pesee sen kohta. Nyt älä hättää. Mä tulin hakemaan paperia. Mistä sä löysit paskaa? Kato vielä jäi. Se on siis tuolta kamerasta varmaan tippu. Mä just äsken pesin. Tää pönnöilyt samasti. Onko näettä kamera? Kameran tuosta niin mikrofonin tupsusta. Joo. Tai sitten se oli Juha, kun se kävi tuossa pyörähtää noilla alumiinipölyisillä vaatteilla. Hei, tämä on muuten hieno juttu. Kaas. Tuu koneeseen. Katoppa kuka sieltä saa. Aha. Teijo, Mr. Teijo. Kyllä. Kato, Tepi. Mä esittelen sulle samalla. Tää on jotain. Tässä on sitä juttua. Elikkä täällä on Mikke MS-koneistuspalvelut, niin vauhtipyörä. Meillä on itse asiassa näitä molempiin moottoreihin on nämä. Elikkä tää on vauhtipyörä tälle Tenasin kytkimelle. Ja Tenasin kytkimeillä täällä 3-levyinen, elikkä täällä on niinku tämmösiä isoja sintterilevyjä näet, niin tää kestää sitten tosi paljon ja tämä on hyvän tuntunen. Eli tää ei oo sitten liian, että monesti kuparilevy kytkin, jos sulla on, niin se on liian tarraava ja sitten se käy voimansiirron päälle paljon. Niin tää on nyt sitten semmonen, mitä on todettu hyväksi, että tämmönen. Ja siksi meillä on Tenas. Me ajettiin Parrassa, meillä oli Tenasin kytki ja oltiin todella tyytyväisiä siihen, niin sen takia meillä on tässä. Ja se on huippu. Sitä vaan, että tämmöisiä uusia osia on meille saapunut tänne. Sitten meillä on vielä muitakin juttuja. Siinä on teidän nyt kerrottu sulle ja sitten kameralle. Kyllä. Onko sä taas lyönyt sun pää johonkin? Oo. Sä voit aina lyödä sen johonkin. Sitäkö paljon tekee, niin sitä välillä sattuukin. No mutta ei kukaan lyö niin paljon päätä, niin No ei varmasti lyö. Mihin tällä Sä oot kerran? lähinäköön, niin joutuu millään takaa. Mihin tällä kerran? En mä edes muista. Johonkin mönkiä muovisuojaa. Lähinäkö ja lyhyt muisti. Niin. Vai menikö sulla muisti sinne samaan? Saattaa mennä. Tiedätkö muuten mikä on erikoista? Tää on Itävallassa tehty tämä motti. Tai ainakin tämä osa. Täällä on BMW ja Austria. Nämä on tarkkoja kovereita Itävallan. Onko? On. No, mutta sveitsiläiset tekee kelloja. Joo, mutta Itävallassa tehtiin Doppelmayerin hissikkiä. Ne teki pirun tarkkaan jälkeen. Mikä? Doppelmayerin hiihtohissi. Niin, joka Tepi heti veti tuommoiseen hiihtokeskusjuttuun. Miten se niin eikö nyt rupeaa sellainen keväkkelit kohta, että pitäisi lähteä rinne-ravintolaan? Eikö me lähdekin kohta? Muuten lähdetäänkin. Siitähän päästiinkin siihen, että me ollaan lähdössä jonkun ajan päästä Saariselälle. Siellä on kuule semmonen tapahtuma. Mä ootan sitten, pääsin ajamaan riftinkin autoa, eikö siis niin sivuluisua karttinkin autolla. Niin mennään Frozen ringille. Niin se on makia. Mutta nyt mä rupean putsaa tätä ja mä ja mun pörräähän nyt painelimalla, niin kuvaaminen on turhaa. Mitä sä teit? Tässä oli paskaa näin, niin paperilla näin. Niin painoin liian lujaa, mä en viitti näyttää sinne, mutta meni syvälle. Tuntui niskassa asti, kun se vihilasi. Mattomuuton viilto on kuitenkin, niin se ei ole niin pahaa, kato, kun se on terävä viilto. Clean cut. Mutta se ei mene umpeen. Eikä? Se on ihan totta. Se, on paperi, semmonen, sehän ratkia aina auki. Tällä kerralla kun leikkaat sormeen, niin sehän menee saman tien. se sulaa. Jää Siinä. vähän päälle se tekisi sillä, että mä jäisin rälläkällä tuohon samaan hasaan. Onko varma? Aipa jokin rälläkällä. Pitäisikö testata? Tuonko mä rälläkään? Mä en Teijo, terveys. Laveri laittoi vielä siihen. Niin Mä en usko Teijon noihin, se hakkaa itse tuota päätä liian paljon se ei. Se on meni jo veneiliäksi koko mies.
Mutta siis oikeesti yhden kerran on ottanut rälläkän laikasta kiinni, kun se on pyörinyt, niin se polttaa heti sen umpeen. Joo, mulla en ole tuohonkin rälläkällä, niin saman tien meni umpeen. Ei tullut, hyvä että tippa tuli verran. Mitä sä teet? Oota, että tuon Ville antaa mulle tuon akkukotella, niin mä ruuan sen tänne kiinni. Siinä. Kiitos. Minkälaista on vai? Onko tuo vitoseen uusi joko? Vai olisiko kutoinen? Voi olla kutoinen. Tuo! Kiitos. Kummaa sä mulle on? Justi oikein. Mitä se on Tepin mieltä, kun saa puhtaasa osa? Onhan tämä näin. Puhasta osaa laittaa. Todella näin. Siistiä sisärumma. Niin jo. Tuliko näistä väriset näistä punttiin? Eikö sehän on hyvä, että Tämä on musta. Pohojalle. Niin se tulee tonne akun pohoihin. Niin keskelle. Tuossa on 2 teitä valmiina. Onko siinä jo tartunta päällä? On. tartunta päällä. Tartunta on päällä. Pitääkö se tähän keskelle? Ja kokoinen se asuu? Keskellä. No, missä se akku? Täällä. On se pieni. Ja keviä. Kummis päin tämä laitat? Noin, miten se vehemmusta sinne takaseinään on. On se. On se. Niin, täällä on tämä sillä tämä öljypumppu, että tää on niinku useampi osana, eli täällä on imu erikseen. Ja se imu tapahtuu, niin se tapahtuu tämän kautta, ja sitten se tapahtuu myös, täällä näkyy tämmöisiä, eli nämä on niinku, se imee täältä öljypohjan etuosasta, öljypohjan keskiosasta, ja sitten myös tuo sama imukanava menee turpojen öljyn paluuhun, eli turpokin, niin vaikka se tulisi missään asennossa, niin siellä on imupumppu, niin se imee koko ajan sitä öljyä sieltä pois. Eli tää on siitä hyvä, jos vaikka pitäisi laittaa turpoöljyn paluu sillä, että siinä ei ole niinku semmoista luontaista virtausta, niin tämä moottori toimii sillä, että se pystyy myös imeen sieltä sitä öljyä pois. Eli älyttömän kätevä ja hyvä, mutta tämä onkin reisenkin. Mutta vielä pitäisi jonkun verran putsailla tätä ja kahtella osia. Tämä pitäisi saada kohta paikalle, koska alkaa tulee semmoiset tilanteet, että Takkusen Pyry tulee tekemään pakosarjaa, kun me saadaan meidän turpa. Ja sitten kun me saadaan meidän turpa, niin voidaan kertoa, että minkälainen turpa meille tulee. Se on hieno ja uusi malli. Niin kerrotaan siitä sitten lisää. Ja nyt mä jatkan puhaltamista. Tulee tää näin päin. Sä oot purkanut. Vai tuleeko tää tätä Mika on speksas tuo. Onko tuo nuippe? Tuleeko tää näin vai tuleeko tää näin? Se tuli tältä puolelle, eikö tullut? Joo. Siinä on uupuu nyt jotakin. Tämä tulee... Ei, se tulee... Se Tulee sieltä. No niin, ja täällä on joku kaulus tällä. Eikö siitä se Mika käytiin silloin läpi? Se tuli tältä puolelta. Sitten jos se tulee tältä puolelta, niin tännehän jää veelle sitten niin paikka mennä tänne. Kun siinä tuli se ongelmaksi, kato, jos se tulee tänne puolelle, niin se välikappale ei mahtunut ole siinä. Kun se tulee liian ulos se juttu. Käy se mulla. Niin, sitten, joo, niin on. Joo, se liitos jää tuonne sisään. Niin. Niin saattoi olla. Joo. Kyllä. Ja se mullakin jäi mieleen, että siinä oli joku semmonen vähän hölö. Vähän pitäisi vielä saada taitettua tänne sitä pohjapaine. Noin. Noin. Ja. Tohtiko työntää? Ei tarvii. Eikö se nyt oo siinä jumissa? Eikö mun vaan rälläkällä? Joo. Kyllä. Ei mä ihan rälläkällä oo. Kyllä, pois sitten Täällähän alkaa olla hei jarrulinjasta paikalla. Pikkusta hiljaa. Onko muistettu laittaa prikaat väliin, että ei on tiivi? Ai nuihin panjoi. Panioi. Oho. Katoppa täällä kuule, näytetäänpä oikein, niin kyllä menee hienosti nämä tällain smoothisti. Ja täällä on sitten tämmöset näin Hydrascanilta vähän kiinnikettä. Ja letkua on kaas. Se on nätti, kun on tuommoinen pajaa tässä tykö.
Jonne Halttunen, silläkin on hydroskani. Eikö ollut? Onko Jonne Halttusella hydroskani? Kyllä, niin se sanoo. Mä kuuntelin Kaukosen podcastia, niin se sanoo siinä se. Onko se niinku sen sponsori vai onko Jonnella itsellä hydroskani? Sillä on semmonen. Eikö ollutkin? Onko joku muu kuunnellut? Taisi sillä olla. Hommaa kuunnellut. On se, joo. Täällä on hydroskanin letkua meilläkin käytössä. Ja se Juha vingutti tuosta. Tääkin on nyt hyvä. Täällähän meillä on vaihdettu tosiaan nämä paremmat letkut tänne, eli täällä ei ole semmosia enää mitä näissä alkuperäisissä on teräsletku tai siis niinku rautaputki. Niin nyt meillä on täällä teräspunusletkut, niin no pitäisi kestää kaas hyvin. Tässä opitaan koko ajan uusia juttuja ja nyt vaan niin koitetaan miettiä se, että nyt kaikki semmoinen, missä voi tulla virheitä tai ongelmia, niin ne koitetaan saada niin heti tässä vaiheessa kitkettyä jo pois. Täällähän on myös maalattiin nämä Syylärin täällä yläpelti, että meillä väliseinä tulee, se on vielä pasilla, niin se maalaa ne, se tulee viheriän väriseksi, mutta täällä on niin tuli pulveri maalattu musta, koska tänne lentää kumia ja paskaa, niin sitten se ei näy niin pahasti, koska siihen tulee semmoinen huono pinta, niin tänne ei kuitenkaan harjalla aina pääse, tai eihän me harjalla hingata kuin semmoisella käsikinttaalla, ja se semmoinen tuli tänne. Vähän me joudutaan nyt sitten, me halutaan vielä tiivistää tätä tilaa, niin nämä sitten tiivistetään nyt ennen. Sitten kun tää saa ekan kerran vähän niin käyntiin, niin nämä tiivistetään täältä nämä välit. Niin tulee sitten asiallinen sitten. Ja ei mene tuolle puolelle nimenomaan sitä savua ja mitään muutakaan. Sitten tämä kiupuu meillä vielä täältä tämä takaosa. Katto on taas, se on laskuitunen meillä. Niin se on siellä paikalla. Ei oo kiinnikkeitä tehty vielä. Ei, sehän vetää vaan täältä sitten listojen alta. Niin, ja listat laitetaan sitten liimalakiin. Itse porautuille ja listat liimutaan päälle. Yhtään iperui ei vielä tullut tähän autoon eikä tuukaan. Kai ainakaan myöhemmin. En mä oo laittanut. Kohta teidän. Saadaanko me laittaa jarrunesteet? Saa. Satuloissa ne ei oo paikalla. Takaakin pitää kirrata vielä niihin satuloissa. Ei silloin saa laittaa. Ei sinne vielä saa. Onko se niinku sitä vaille, että sitten vaan niinku viimeinen ähkäsy? Perimä aatteessa. Haluatko sä Jokke tulla kameran takaa tekee ähkäsy? Ähkälepä niin. Mä laitan vielä eteenkin ne piivat kiinni. No niin, tehdään se. No mulla on toinen täällä melko lailla. Ja vähän vielä. Siitä on 2. On siellä 2 moottoria. Ai niin joo, meillä on 2 Meillä on 2 moottoria. Justiin. Ei me enää kauan. On täällä niin paljon alumiinia jo lattialla, että pitäisi olla kohta valaa. Kyllä aivan liikaa. Mä jätin- Lopetaan, tee äkkiä, se kaasupohja. Laita isommalle se vinkku. Ai täysille. Täysin. Alempi ruutu. Siitä. Tuleeko hyvä? Välttävä. Ja joko on loppusuoralta, kun vaihtuu työkaveri. Joo. Senkkauskone menossa. Jaa, täällä on nämä viimeistellyt käynnissä. Ei vielä mahtunut se aksila siihen väliin kuitenkaan. Ei se kuitenkaan mahtunut. Kyllä siinä vähän niinku kävi sillä lailla, että tiedätkö sä mitä? Se on tuo vakaajatanko eessä, niin että se joutuu kyllä kumminkin varmaan tekemään niin, että joutuu tuo Akseli. rattiakseli. Rattiakseli. No se nyt koeltiin. Ei olisi pitänyt Mikaa uskoa. Tää meni taas. Taas? Mitä nyt taas? Ei sen tuo vakaajatanko kato tuolla vähän. Se koettelee mahtuvuutta, kun täällä on tämmönen haarukka, missä on välissä. Kato tänne. Täällä on. Slabivientikummi. Hei, onko nyt jarruletkut paikalla? Nyt on. No niin. Katsotaanpa mistä vuotaa. Ja me käytetään vaan parasta jarrunestettä. Eli Brembo. tää on tää on parasta prempua mitä rahalla saa. Ei käytetä halpaa paskaa niin sanotusti. Älä kuvaa sitä etikettiä. Ja noin siellä on prempot on nyt sisällä. Vai mikä se on? Onko se prempo vai mikä se on? Paskat, se on halaavinta kuraa mitä ei. Ruvetaanpa pumppaa. Eikö pitää laittaa toista? Uusi Brembo. Sitten pumpsutellaan.
Tepi, sulla on lähellä tuo penkki. Oho. Ja aika makava. Onkohan meillä jossain näitä tuumakokoisia? Mitä me lähdemme pöydäksi? Perisikö mä en muista. Ei Mä ne tarvisin tuumakokoiset avaimet, mä tarvin 6-jokola-avaimet tarvisin. Mutta avataan nyt sitten sileäleukaisilla piheillä. Ja näitä mä voin heti kehua, nää on maailman parhaat. No niin, Tepinaattori! Anna soittaa! Hei, ootakko liikkuu? Paina pohjaa! Ylös! Pohjaa! Ylös! Mä imeen tuolla kompuralla. 2 rautaa tulee satana. Tää joutuu vaan aika monena olla. Teri on oppinut tämän multitäskäykseen. Tää tulee vahinkoa niin heti tuplamääräkin. Tekee monta asiaa. Kyllä säilyy. Mihin ne nyt? Mä pumppasin nää. Kaaja sinne. Miksi? Kuka oli purkkimiehenä? Ja justi äsken Mika kysyi, että onko siellä vielä nestettä yhtään. Tarkistetaan videolla. Käypä kahtoa Ville, ettei... Kummassa sun sä nyt on? Viimeksi kun tarkistettiin videolta, niin mä puhuin aivan siis niinkö kirkkaisiliivin Kumpi valeja. näistä nyt tuli jarru? Keskimmäinen takajarru. Takajarru. Meillä on jarrunesteet tuolla auton alla. Kytkinnesteet tippuu tuolta tuolta. Voi Jokke! Kuka laittoi ne putket kiinni? Mitä? Saata, sä pumpat. Ota se pikaliiti irti, niin sieltä ei tuu sitä nestettä. Niin tosiaanko joo, sehän menee nui. Miten? Tuo on kytki. Ja se on tyhjä. Sekin Eikö oli. siellä oli nestettä? No, otetaan se pikaliiti irti sitten. Sieltä tulee aika paljon sitä. Mä pidän tätä. Teidän kannattaa laittaa tommoseen hommaan, missä on monta kiloa. Näkyy luonnista vaan. Tämä on nyt. Sekä väittää, että ei mies pysty kahteen asiaan keskittymään. Huhhuu paska. Katsotko vasemmalla käy? Paine. Sitä takanakin tätä Huomenta, Viljami. Huomenta. Eilen oli niin paljon porukkaa tässä kanssa, että mä sanoin, että mä en tänään rupia kasaamaan sitä, niin nyt on seuraava päivä, eli huominen päivä. Ja nyt kasataan moottori. Sehän alkaa siitä, että putsataan vielä kaikki, eli me putsataan kaikki mitä tuossa on. Nyt kun otettiin tiivisteet pinta, esimerkiksi putsattiin tuosta, niin joka paikka pitää käydä hyvin läpi, että sinne ei vahingossakaan sitten jää yhtään paskaa. Ja tarkoitus olisi saada tänään kone paikalle ja eiköhän me Viljami siinä onnistuta. Kyllä, joo, onhan näitä paljon laitettu. On. Ja sitten vielä tässä on semmonenkin, että toivotaan, että se toimiikin. Semmonen ollaan tehty tähän muutos, eli me jouduttiin tekemään öljypohjamuutos. Niin täällä on toinen näistä imu-kanavista, niin me jouduttiin tukkiin se, koska se menee niin lähelle, että siihen ei pysty laittaa ollenkaan sitä sihtiä paikalle, niin me otettiin se tämä toinen pois. Ne on samassa kanavassa tämän kanssa, eli se imee nyt vaan täältä ihan etuosasta ja sitten turboöljynpaluista, niin tuo jäi nyt, se tukittiin. Mutta tämä on tehnyt muukkia, se ei ole haitannut toimintaa ollenkaan, niin me uskallettiin tehdä se sen takia. Mutta nyt aloitetaan kasaan. Lampin tarrapa ja toi meille koelailla. Näytäpä nyt, kun tässä on vähän tämmöstä spesiaalia. Joo. Tai sehän ei ole enää spesiaalia, kun sulla on omassakin autossa ollut. Ei oo enää Lampin tarrapa ja se on tämä toiminimi Jyri Kellosala. No niin. Tähän tehtiin tosiaan tämmönen nukkaus nukan päälle. Kyllä. KKM eli Keskikorpi Motorsportti logolle. No niin. Se näyttää taas hyvältä, eli meillähän on ollut vanhassakin autossa sun tekemä tuo koelauta ja se on ollut hyvä. On tämä vähän freesimmän näköinen, kun siinä ei ole niin monta kertaa öljyisillä käsillä Kyllä. koskettu siihen, mitä tuohon toiseen on sitten. Joo. Mutta nyt me päästään laittamaan paikallista ja se on ihan hyvähän aikaan tuli nyt meille, että täällä rupeaa auto pikkuhiljaa kasaan tuun, niin sinne saadaan itse asiassa seuraavana ruveta laittaankin sitä paikalle sitten. Semmosta. Nostetaan kansi paikalle. Eli näihin pultteihin ei tarvi ollenkaan laittaa itse öljyä, koska näissä on vakiona öljy. Ja tuossa kun mä katsoin tuon ohjeen siihen, niin siinä luki nimenomaan siitä, että jättäkää se siihen. Ja nämähän totta kai vaihdetaan kannenpultit. Nämä on ollut. Mutta vakio. Elikkä justiin tässä selitin sitä, että vaikka on alumiinilohko, niin tässä moottorissa ei ole sitä ongelmaa, että ne nousee ylös. Sen takia, koska tässä se menee niin pitkälle, täällä on tosi pitkästi sitä alumiinisesta jengaa.
Rautalohkossa sitä on vähemmän, mutta se silti pysyy, mutta tässä alumiinilohkossa niin nämä on tosi pitkät nämä pultit ja ne vetää niin oikeasti melkein 10 senttiä tuonne lohkoon sisään. Onko niistä prakannut jenga sitten niinkö? Nousee ylös tässä. Joo, just. Sieltä ei nouse. Jaha, se on jokken puolella. Yritettiin ehtiä niitä mikkejä. Pitääkö nyt hakea sitten? No niitähän sä kuuleeko vartin tuosta? koittanut hakea. Joo, että näitä voi tilata niin lisää, niin kuin me näitä tehdään. Joo. Niin, että jos joku tarvii moottori, onko tuo kamera päällä? Oh. Siis joku tarvii moottorin, niin 50 000 euroa kappale me Juhan kanssa kopista. Riippuu mitä haluaa. Sä mikä mä ensimmäisen meidän? Viljamillakaan Mikä oli hintaa? Vai onko ihan ok? No niin. Nyt kun kuitenkaan kukaan ei usko, että me ollaan oikeasti haettu momenttia vai enemmän on kiristetty momenttiin. Kerrotaan nyt tähän vähän se, eli on meillä momenttia vai haettu oikea ja on vejetty siihen nyt mihin käskettiin, eli se oli se 8,6. Tänne on laitettu öljyt joka paikkaan, kaikki on putsattu, sitten ajoitustyökalulla ollaan katsottu nokat oikeaan kohtaan. Tässä on semmonen, että vakiona kun tämä ajoitetaan tämä vehe, niin täältä lykätään niin öljypohjoista semmonen tikku vauhtipyörään, mutta meillä ei ole sitä ollenkaan, sitä vauhtipyörään tulevaa reikää, eli meillä on tuossa vauhtipyörä, niin siinä ei ole sitä. Niin me ei pystytä käyttämään nyt sitä, mutta mä katsoin heittokellolla koneen yläkuolokohtaa, eli oikean kohtaan, ja pistin tänne sitten tämmöiset pistemerkit, millä me saadaan sitten katsottua se oikean kohtaan. Ehkä tuota ei näe hyvin tuosta, mutta siellä on kuitenkin merkit, että milloin se on justiin yläkuolokohdassa. Ja sitten sillähän me vaan katsotaan, että nämä menee oikeaan kohtaan nämä nokat, ja ne on nyt oikeassa kohtaan on nokat. Ne katsottiin tuommoisella oikealla ajoitustyökalulla, jonka mä oon hommannut tänne. Sori, näin sun viiksiä on kehuttu. Kerropa nyt, että onko ne värjätty vai ei. Ei oo. Aito Se ja on- alkuperäinen väri. Uskosko Viljami tuo? Päälle. Komiat ne kuitenkin on. On vimpan päällä. Ensi videolla mullakin on tuollaista mustaa. Ei oo värjätty. Niin, luonnollinen väri. Ja näin. Kone on kasas. Sehän on pelkästään pulttien laittamista ynnä muuta. Niin eihän tässä ole mitään ihmeellistä. Sitten tuuppa kahtoo, niin täällä esimerkiksi nyt tämä, niin me haluttiin saada tästäkin niin hyvän näköinen, niin tämä kitaatti. Eli tää on nyt se sitten se säätömoottori tuonne, että saadaan niin se on lukittu siihen. Niin sekin on nyt fiksattu ja kaikki jutut mitä tässä on, niin nyt me ollaan oikeasti laitettu momentti. Et se on venttiilikopasta lähtien kaikki, niin ollaan laitettu oikea momentti, että ne varmasti tulee. Ja korkeapainesuuttimet on nyt paikallaan. Siihen pitää hommata sellainen erillinen työkalu, jonka mä oon tilannut, että me saadaan vaihdettua ne korkeapainesuuttimien tiivisteet. Kiitoksia jollekin kommentoijalle, että siellä tuli huomio siitä, että muistakaa vaihtaa tiivisteet aina kun käytetään pois. Niin mä oon nyt tilannut, mulla on niin kolme kertaa pystyy käyttämään pois, niin mulla on 3 eri tiivisteet. Niin. Ja pakosarja on täällä on laippa nyt paikallaan meillä. Pikkusen joudutaan vielä kohistaan täältä laijasta. Täällä on pieni semmonen, niin katsotaan vielä kohistukset siihen. Mutta kone on nyt sillä mallilla, että täällä on esimerkiksi Paananen taas teki makian tänne. Eli meillä on turboöljynpalu on täällä, siinä on vaan suoja päällä, ettei mene paskaa. Niin saadaan tuohon niin toinen käyttöön. Sitten meillä on nämä alkuperäiset, mitä täällä on, niin me hitsattiin tukkoon nämä. Tää on tuplaturbovakiona, niin täällä on 2 lähöt, niin nämä otettiin pois. Niin nyt meillä tulee käyttöön pelkästään tuosta meno ja tänne tulee sitten palu. Niitäkin pystytään tietenkin päivittämään sitten, jos tarvii eri lailla päivittää, mutta kivan näköinen paketti, kun se tuli kasahan sitten. Kytki on tosiaan Tenasin 3-levyinen, mikä meillä on tuolla ja 200 millinen ja vauhtipyörä on kanssa siellä ja ne on kaikki kirjattu. Että ainut mitä meillä vielä ei oo tässä, me saatais muuten niin kytkiakselia meillä ei ole oikea vielä, että mä nyt yritän Samsung-akselta sitä saada, löytyykö se sieltä vai pitääkö meidän teettää se. Ja me ruvetaan nostamaan konetta pikkuhiljaa paikalle, niin katsotaan seuraavalla kerralla kun saadaan eteenpäin. Eli nyt todennäköisesti seuraavalla videolla niin meillä rupeaa olemaan auto melko lailla valmis. Tai siis ei nyt valmis, mutta valmiin näköön. Seuraavan kertaan.